Ja ylhäällä. No niin, nyt tää pitäisi olla ihan hyvä. Missä on päällä? Ups. Ei mulla ole yhtään mitään leluja. Joo, tietysti voi. No aha, okei. Ja jos ei susta tehdä tehtävää... Miten voi ollakaan näin tarhanainen sotkunen? Siis miten? Sitten, oho. Voin siitä. Tulee täältä. Niin tulee. Tää eka kävelee kentälle. Ihan oikeesti, Flame. Joo, on tosi kiva, että tulitte takaisin, mutta missä te oikein olitte? Te vaan heititte meidät sinne. Ja missä sun suitset? Ihan oikeesti, Flame. Olen tosi kiitollinen, että tulit tänne takaisin. Miksi Lilli! Voisiko tää nyt pysyä? Mitä? Ai tää Flame. Mistä on silleen? Nyt just kun delfiini vai? Aha, joo. Onks tää? Ei vitsi, tää ei taaskaan pysy. Okei, no niin. Sen. Oho, mikä raksahti? Onks tää? Ei, älä syö sitä. Älä syö sitä. No, koska meitä alkoi vaan vähän väsyttämään niinku ihmisten seuroja. Me ei jakseta aina vaan. Kokeillaanpa nyt.